Mulla on Ailuvalle, mulla on Kamasmohkisalkkualkuseria tällaisen avvilis, suomapeli säämis. Ja mulla on räppär, täittär, artista. Vähän juikkankin tää näikkejä. Mä oon Aleksi Niittyvuopio, alun perin tuolta Karikasniemen suunnilta. Nykyään asustelen Tampereella. Pääasiallinen tekniikka, mitä mun taiteessa käytän, niin on jongleeraus ja sirkus. Tahla tahahtee tonnaatsotoppe servosis tonnaatsotai laasolmujen ja olmujen vähpäsi on tarjaa. Ahte tahla takkärmiin viäkkähän maittai taitaisat. Olmalla tjäyläi. Ja niin aina taas maiton parkka ja maittaitin lakkai tahla nuo hoktavuotta tasalan servosimi jalta jänemus faa. Tuo elämää säämii riiftii iemi alamoin. Nän uppilat joske tän ja lämäsän ja joske jo patsilas loijaa ja tadeje kuhki tätä sämetinkin laava ootaste me massa tiedän nuo kuuttas tselemalla tahatte Suomas tahtai ja atte säämelätsette tän iesmirrian reftimi säämelätsette kullaa iemi alamoin. Tahla teos nuppia hui äike kveutilla tahla tällä varra tjaksa pähtimin tästä Suomen räddehosta lohpia nähtisin vältettä tokko räddehosprogrammiin tahluteos keltola sväini muuta houtana. Itellä on tosi upeata päästä esiintymään Vatsoon ja nimenomaan tänne Pan Arctic Visioniin, koska itse en ole hirveästi pohjoisessa päässyt työskentelemään ja nyt on kuitenkin suku sieltä Karikasniemeltä kotoisin, niin on mahtavaa päästä lähelle omaa sukua työskentelemään. Vitsi, mä en pysty miettimään mitään, kun mä mietin näitä saatana hyttysiä vaan. No muu musiikkalla tietysti rap-musiikka ja maittai luhti tää näikke, mutta on musta tekee luonttut heima ja oktavuotta luonttuun ja mulla maittai tai kirti uhtsa piirru ja challan maddee pistää tai tsuoskai piirru nohti tahla majokta luuntolas ja tehalla suossi säämi, vaikka tästä vähän sähtekee olo härti, mutta tai on ferte maittai vahpa hielli oftas. Joo, eli mun päätaiteen muoto on jongleeraus ja siinä pääasiassa jongleeraan keiloilla, mutta myös sitten on kaikkea poronsarvia, keppejä, sun muuta erikoista, mitä on tullut heiteltyä. Ja itselle nimenomaan jongleerauksessa niin se objekti on se, mikä tavallaan määrittää sen tekemisen, että mä haluan löytää tapoja, miten välineet haluaa liikkua, joilla mä jongleeraan. Pan Arctic Vision, täältä tullaan!